onkin. Hyvä pojat! Mika ei yhtään periksi! Hyvä pojat! Hyvä Mika! Valkeakoski jo jää! Mennä vaan! Hyvä! Anto vaan kyllä. Maksaa ihan pukki. Miten se on viittanut luilla kuitenkin? Täällä se kaukaa täysin. Joo, kyllä se on vetänyt tuolla perällä, niin joo, kyllä on pakko luovuttaa. Kantele kyllä. Mä kuulin. Hyvä pojat! Tuleeko Jannia viestikin? Joo, kyllä aina tulee joo. Oliko Janna? Se onkin... Kuultu yhdeltä mennyt kyllä ääni. Hyvä! Kyllä Valkeakoski oli ihan Saksan pois. Se on justi se Harri Saksa, muistatko sä? Joo. Niin. Oliko se tossa, joka jäi niin, oli kolmantena? Niin. Nyt tulee Sami. Ei se viitu. Tuleepas. Tulee, joo. Mm. Hyvä Sami! Hyvä Sami! Hyvä Sami! Kova hiihto! 1.27 painaa keulaa! Hyvä Sami! Hyvä! Hyvä Sami! Kova aika tulee! Hyvä Sami! Ja sitten tulee numero 86, Ounasvaara hiihtoseura, entinen joukkueena maaliin.